Tervetuloa mukaan käyrän kurkun maailmaan itse kullekin säädylle. Tänään vieraina ja visailemassa kolme kansanedustajaa. Eila Tiainen, tasa-arvon taistelija, joka nauttii uimisesta vapaissa vesissä. Kari Uotila, harmaan talouden kurittaja, laivanrakentajien ritari. Sekä Merja Kyllönen, pukumiesten painajainen, sillan rakentaja, voisi jopa sanoa, että ministeri Ainesta. Tervetuloa itse kullekin. Kiitos. Te pääsette tänään kuva-arvoitusten kimppuun, eli teidän tehtävänne on kertoa mulle, mistä mikäkin kuva kertoo. Tässä tulee ensimmäinen. Ole hyvä, Eila. No, kohdasta sanotaan, että se on ihmisen paras ystävä, mutta minä haluaisin, että EU:sta tulisi naisen paras ystävä. Voitko avata hieman tätä? Tämä taitaa olla myöskin vaalisloganisi. No on se jo. Mä oon itse asiassa huolestunut siitä, että naisia on päätöksenteossa aika vähän. Ja sitten meillä on Suomessa semmoinen käsitys, että me ollaan niinku tämmöinen tasa-arvon mallimaa, mikä ei nyt ihan pidä kyllä paikkaansa. Mutta haluaisin, että me lisäisimme naisten edustusta täällä omassa parlamentissa, mutta aivan ennen kaikkea EU-parlamentissa. Tarkoitatko sitä, että ylipäätään niin Euroopassa, myös liike-elämässä ja muuallakin, niin naisia on liian vähän? Totta kai. Juuri nimenomaan näin, että naisia, varsinkaan Euroopassa näiden isojen yhtiöiden päätöksentekoelimissä on naisia vieläkin vähemmän kuin meillä, eikä niitä meilläkään ole kuin muutama. Mutta Kari, kyllä EU voi olla miehenkin paras ystävä. No, mutta minkälaisia konkreettisia toimia sitten EU voisi tehdä tätä tasa-arvoa parantaakseen? Varmaan palkkatasa-arvo. Asiaa voi edistää yhteisin pelisäännöin, lainsäädännöllä ja määrittämällä myös tätä minimipalkkatasoa, joka on todella iso kysymys Euroopassa, kun mietitään sitä, että millä tavalla tehdään ja oikeastaan ihan tahdosta rakennetaan tällaisia halpatyömarkkinoita. Ja siitä me kyllä halutaan joukkueena pois. Tämä, että mitä pystyy tekemään EU-parlamenttia, se on toinen ulottuvuus tietenkin, mutta tärkeää on myöskin ammattiyhdistysliikkeen keskinäinen solidaarisuus ja se, että ammattiyhdistysliike tekee yhteistyötä koko Euroopassa ja tietenkin pitää tehdä koko maailmassakin, koska se on kuitenkin suomalaisen työmiehen ja työnaisen etu, että kaikki edut koskevat sitten työsuojelua, palkkausta, muita työsuhteen ehtoja, niin mitä nopeammin nousee myös muualla maailmassa, niin sitä parempi erää tavalla kilpailuasema on myös suomalaisella työllä ja sen työntekijöillä. Joo, ilman muuta. Ilman muuta. Ja sitten meidän pitäisi jotenkin pystyä kannustamaan niin kuin kaikkien maiden ammattiyhdistysliikkeitä, että me saataisiin tämmöinen yhtenäinen eurooppalainen AY-liike, jolloin niitä etuja olisi paljon parempi ja helpompi valvoa kuin nyt, että kun ollaan pirstaloituneena. Eikä yritä kilpailla toisen hengiltä. Solidaarisuussana on vähän jäänyt turhan vähälle viime vuosikymmeninä. 70-luvulla se oli kaikkien huulilla, mutta nyt sitä puhutaan paljon vähemmän. Anna lisäpisteen Karille tästä solidaarisuussanan käytöstä. Se kalskahtaa niin hienolta. Hyvä. Palkitsen teidät kaikki yhdellä pisteellä tästä kierroksesta. Jipii, mutta Kari johtaa. Kiitos. Vielä. Se on toki totta. Merja, meidän pitää puskeilla saadaan kokeilla. Mennään seuraavaan kuvaan. Mennäänkö? Onko, mikä se on? Katsotaan, nyt voit ottaa pienen tällaisen. Mikä se on? Se on se vaiva juttu, minä soitan. Kolme, numero kolme. No niin. Jep. Saako juoda vettä välillä? Saa, voidaan ottaa ihan pieni sellainen. Ryyppitauko. Mitähän tässä on? Unhan sentään perjantai. Se on muuten totta. Joo. Yli puolen päivänkin on ihan hyvin tässä. Joo, kyllä. Onneksi on laivalle meno odottamassa. Oho, oletko se menossa vaan? No kun tässä puhutaan laivasta seuraavassa. No niin, mä ajattelin, että sä ihan silleen fyysisesti lähdet. No olen kyllä mä lähdössä fyysisesti. No niin, hyvä. Okei. Eli onko teillä kutakuinkin selvää? Se on se laiva ja lippu ja ukko. Ja sitten niin kuin AY-asioita on tuolla kirjoiteltu. Mäkin on puhuttu tietty. Joo, ottaa sitten keskustelun virrata, minne se meneekään. No sehän tässä menee. Sanoinko tuossa jotenkin silleen, että sanoin, että seuraava kuva ja mitä näette? Joo, eli periaatteessa voitte sitten aloittaa, kun siltä tuntuu. Tässä kuvassahan nähtävästi on selvästi yritetty piirtää meikäläinen silloin laivanrakennusaikoina ja meikäläisen rakentama laiva, joku niistä, mutta aika lailla tietysti vapaalla kädellä, mutta en silti usko, että tässä viitataan tähän ajankohtaiseen telakkakriisiin ja siihen, että minkälaisissa vaikeuksissa suomalainen telakkateollisuus on
tälläkin hetkellä ollut aiemminkin, mutta selvinnyt niistä aiemmista. Kyllä tässä varmaan viitataan siihen, kun siellä se EU-lippu liehuu perässä, että miten tämä duunarien ja työntekijöiden väliset suhteet ja eräällä tavalla palkkakilpailukin Euroopan sisällä on edelleen tätä päivää. Ja tähän liittyy kyllä erittäin merkittävällä tavalla myöskin harmaa talous ja se, että tätä liikkuvaa työvoimaa käytetään sitten aika paljon hyväksi harmaan talouden ja talousrikollisten toimesta, ja se on kyllä saatava loppumaan niin meillä Suomessa kuin myöskin Eurooppa-tasolla. No, meillähän on meidän omassa EU-vaaliohjelmassa ammattiyhdistysliikkeen vahvistaminen, ja se on kyllä tosi tarpeen, että tämän telakan lisäksi esimerkiksi meidän tämä ydinvoimalla työmaa on myös hyvä esimerkki siitä, miten niin kun nämä pelisäännöt ei kerta kaikkiaan toimi. Että siinä mielessä aivan ehdottoman tärkeä asia, ja sitä kannattaa nostaa aika korkealle tätä AY-liikkeen vahvistamista Euroopan laajuisesti. Seuraavalla 5-vuotiskaudella, kun mekin siellä Euroopan parlamentissa ollaan, niin tällä hetkellä vielä vallitsevan talouskriisin hoitamiseen ja sen jälkihoidon lisäksi, niin kyllä tulee olemaan tosi iso merkitys, että mitä tehdään Eurooppa-tasolla veroparatiiseille, mitä tehdään veronkierrolle, harmalle taloudelle, millä tavalla yritetään saada sitä 1 000 miljardia euroa takaisin yhteisen hyvän rakentamiseen, joka nyt on hukattu ja hukataan jatkuvasti vuodessa tänne harmaalle puolelle. Siinä onkin tekemistä, kun Lontoon City pannaan kuriin. Joo. Me tehdään se. Kyllä, homma hoituu. No, minkälaiset käytännön hyötyy AY-liikkeeseen liittymisestä on sitten nuorelle, joka tekee pätkäduuneja? Kuitenkin aika iso osa nuorista on lyhytaikaisissa epäsäännöllisissä työsuhteissa. No, kun mä just äsken ajattelin sanoa, me ollaan tässä puhuttu aika hienosti tästä ammattiyhdistysliikkeestä, mutta se on tämmöinen tietynlainen utopia, koska siis aika monet nuoret varmaan vierastaa tämmöistä ammattiyhdistysliikettä, joka niin kun, tulee, jos ulkopuolelta katsoo, niin tulee helposti semmoinen 70-lukulainen kuva siihen ja sitten semmoinen, mitä media välittää tätä neuvottelukulttuuria, niin se ei välttämättä niin kun houkuttele nuoria. Et niin kun pitäisi semmoista muutosta saada niin kun sinne AY-liikkeen toimintatapoihin kanssa. Ja niin kun sitten se, että kyllähän tämä ammattiyhdistysliike perinteisesti on huolehtinut niiden ihmisten elämästä ja niin kuin eduista, joilla on tämä vakinainen työsuhde tai tämmöinen pysyvä työsuhde. Ja siinä kohdassa just on sitä mieltä, että niin kuin tämä suomalainen ammattiyhdistysliike on vähän ajastaan jäänyt jälkeen. Että se ei ole ymmärtänyt sitä, miten työmarkkinat on muuttunut. Ja kyllä näiden pätkätyöläisten asiaa pitäisi tarmokkaammin ryhtyä hoitamaan. Työelämän murros, siis niin kun se toisaalta on tapahtunut myös semmoisella vauhdilla, että en mä osaa ehkä silleen hirveästi edes syyllistää AY-liikettä, koska kyllähän koko meidän yhteiskunta on tipahtanut siitä kelkasta pois, että teollinen murros, kaikki ne rakenteiden muuttumiset, isot asiat. Et siinä mielessä tietysti siinä, kun me päivitetään koko maata, koko Eurooppaa, koko maailmaa, niin totta kai myös AY-liike kaipaa sitä päivitystä. Ja tämä pätkätyöläisyys, silpputyöläisyys, sehän on just semmoinen asia, mikä haastaa meidät kaikki. Ei pelkästään kotimaassa, vaan myös siinä eurooppalaisessa päätöksenteossa. Ja siinähän on tavallaan ne yhtymäkohdat siihen halpatyömarkkinoihin ja polkuhintaiseen työhön, nollasopimuksiin, kaikkiin, että siinä mielessä se meidän joukkue, joka lähtee sitten vääntämään niiden Lontoon pankkiirien ynnä muiden kanssa, niin meillä on myös haaste siinä, että miten tämä muuttunut työelämä kun muovautuu sitten sen lainsäädännön kanssa, mitä tehdään eurooppalaisessa maailmassa. Minä myös komppaan, koska vähän eilen puheenvuoron jälkeen tunsin piston sydämessäni, koska on ollut varmasti kritiikin paikkaa, mutta kyllä minusta ammattiyhdistysliike nyt ihan näinä vuosina on kyllä havahtunut myöskin näihin pätkätyöläisten ongelmaan, vuokratyön ongelmien voittamiseen. Mutta siinä on paljon työtä ja minusta Merja oli ihan oikeassa siinä, että muutos on ollut niin nopeaa, että siinä on todella tekemistä. Meillä kaikilla pysytäänkö mukana, onnistutaanko reagoimaan, ja siellä kuitenkin tuolla pääoman ja työnantajan puolella, niin siellä on kyllä niitä tummapukuisia miehiä, jotka kyllä sitten junailee heidän kannaltaan niitä asioita ja työehtoja heidän mieleiseksi aika nopeasti. Kiitos toveri tästä. Meidän pitää päästä tavallaan siitä tilanteesta, että maailman murros on yllättänyt meidät housut nilkoissa. Saada housut jalkaa ja asiat muuttumaan. Tästä kielikuvasta yksi ylimääräinen piste ja kaikille vielä pisteet tästä hienosti vedetystä, yhtä köyttä vedetystä vastauksesta. Kiitos. Olemme kaikki voittajia. Kiitos teille kaikille vierailusta Käyrään kurkkuun ja onnea vaaleihin. Kiitos. Saako nyt kiristää? Tämä on ihan. Joo, ja Vil, hei. Yes.
mahtavaa, että patriarkaatin valta puretaan. Kyllä EU on ehdottomasti naisen paras ystävä. Tästä lisäpiste Eilalle. Meidän kaikkien tulee ymmärtää, kuinka tärkeää on pyrkiä neuvotteluteitse jokaista osapuolta tyydyttävään ratkaisuun. Jatkuvaa läppimistä tuolla. Merja on koko ajan halailemassa uotua. Siksi haluan antaa toveri Tiaiselle lisäpisteen. Hän pitää näppinsä kurissa.